Kotipizzaotteluennakossa Juhani Lehtimäki. Runkosarjan viimeinen kolmannes on nyt pyörähtänyt liikkeelle. Miten kausi tähän saakka on sinun silmi sujunut? No, kausi on ollut varmaankin semmoinen nousujohteinen meillä. Et hyvin silleen suunnitelmien mukaan moni asia tässä on mennyt. Asioita paljon vielä meillä löytyy, mitä pitää kehittää ja mitä päästään kehittämään. Niin sitä kautta on mukava olo, kun tietää, että on töitä kaikilla meillä edessä, mutta että ihan silleen sanotaanko, että kohtuullisesti. Ennen sunnuntaita ollaan sarjataulukossa siellä 3. Kärkijoukkueita on tähän mennessä sekä voitettu, mutta myös joitain pelejä hävittykin. Onko vastaan tullut jotain semmoista erityisen ilahduttavaa tai sitten vastaavasti jotain, mikä olisi vähän aiheuttanut harmaita hiuksia? No tapa suhtautua tähän on varmaan sellainen, että aina löytyy asioita, joihinka ei voi olla tyytyväinen. Ja ehkä se on sellainen asia, mitä haluaisi kyllä itsessä pois oppia, mutta tässä peli on ollut hyvin niin kuin tasasta monia vastustajia vastaan ja joukkueet pelaa kohtuullisen paljon kaikki tuossa ristiin, että ennen kuin ainakin noin 8, jotka tällä hetkellä siellä 8 kärjessä on, että hyvin pienet niin kuin tasoerot siinä näyttää olevan. Vimpeli on niitä tiukkoja peliä parhaiten onnistunut kääntämään voitoksi ja on sitten Joholla siellä selvästi, mutta että hyvin semmoinen varmaan niin kuin odotettu runkosarja tähän saakka, että joukkueita, jotka kykenee niin kuin pelejä paljon voittaa, niin niitä on monta. 8 peliä vielä jäljellä ja myös näitä päävastustajia tullaan tässä loppusuoran aikana kohtaamaan. Minkälainen on Mansen teema tähän runkosarjan loppukiihdytykseen? No, ilman muuta tiedostetaan, että runkosarjan loppu lähenee ja koko ajan niin kuin pienempiä ja pienempiä yksityiskohtia pitää löytää, joilla niin kuin mennään eteenpäin ja jotka kehittää peliä sitten mahdollisimman paljon. Ja niiden asioiden niin kuin eteenpäin vieminen. Ja toisaalta vielä tuossa on niin kuin asioita meillä myös ihan kokoonpanoja muiden kanssa niin kuin ratkaistavana, että sillä lailla hyvä tilanne, että saadaan vähän jopa tämmöistä pientä kilpailutilannetta tuohon aikaiseksi. Että kyllä tässä niin kuin askaretta meillä kaikilla riittää, mutta että kovasti odotellaan sitten sitä tulevaa syksyä. Kuitenkin niin, että mun mielestä ollaan pikkuhiljaa paremmin opittu sitä, että ollaan aina hetkessä ja ollaan siinä pelissä, joka on kulloinkin niin kuin kyseessä, niin läsnä. Ja se on varmasti se kaikista tärkein teema, että muuten tässä hommassa ei ole mitään järkeä, jos ei aina jokaisesta hetkestä pysty nauttimaan. No, sunnuntaina vastassa on kenties mahdollinen pudotuspelin vastustajakin, Kempeleen Kiri. Täällä Kaupissa kertaalleen on kohdattu Kempeleissä ja silloin Manse oli aika kliinisellä esityksellä tuossa ottelussa parempi, mutta minkälaisia muistiinpanoja sulle jäi tuosta huomisen vastustajasta? No, Kempele on tainnut olla sarjan ihan ykkönen tuossa sisäpelihommassa ja erittäin pystyviä pelaajia siinä monta. Ydinpelaajat sitä kärjestä niin on pelannut tosi hyvillä prosenteilla. Pääsääntöisesti kuitenkin pompun kautta, että jännä nähdä, että mitä tulevat valitsemaan sitten nyt kentällä, jossa pompu ei ole käytössä. Toki siellä on niin rutinoituneita kavereita Haapakoski etunenässä, että pelannut vuosikausia ilmankin pomppua. Se nyt ainakin ensimmäisenä on mielessä se jatkuva sisäpeliuhka ja kyvykkyys heillä siihen juoksujen lyömiseen. Että Korhosen veljekset esimerkiksi niin pystyy lyömään lyöntejä, joita ei vaan kiinni voi saada. Pitää vaan pystyä pelaamaan sillä tavalla, että tuhoa tulee niin kuin kerralla mahdollisimman vähän. Että pitää antaa aina arvo myös onnistuneille suorituksille ja pystyä itse tekemään jaksolla yksi juoksu enemmän. Niin se riittää. Tosiaan Keki on yksi mahdollinen pudotuspelivastustaja. Onko tuo vielä tässä kohtaa minkäänlainen ajatus taustalla, kun valmistaudutte otteluun? Ei se ole varmaankaan yksikään niistä. Ei tai ole sellainen ajatus, että näitä kärkijoukkueita, lasken nämä Kempeleet ja Hyvinkäät ja muut siihen mukaan, niin niitä kun pelataan, niin markkinoilla on pieniä ja kova vaade koko ajan onnistua. Ja jokainen kärkkäri, niin siitä pitää olla tyytyväinen, niin enemmän sitä kautta.